katsausta uuteen tulevaan ohjelmakauteen, että kerrotko Mika vielä lopuksi, että missä biokaasutoimialan näkökulmasta valmistelutyössä tällä hetkellä mennään, että minkälaisia heijasteita näköpiirissä? Aika kattavasti ollaan tuossa käyty noita asioita jo läpi ja tosiaan niitä viestejä, mitä on tuossa saatu, että tosiaan maaseutuohjelman näkökulmasta, maataloussyötteiden näkökulmasta ollaan siirtymässä uuteen ohjelmakauteen ensi vuoden alussa. Biotalouspäivillä kuultiin, että investointituet on biokaasun osalta vahvasti siellä työkalupakissa mukana. Mikä se tukitaso sitten on, niin sen varmasti sitten aika näyttää. Ja viime marraskuun jälkeen aika paljon asioita on tapahtunut tässä toimeenpanon myötä plus polttoaineiden hinnankorotusten, tuotantopanosten hinnankorotusten myötä ja Ukrainan Venäjän hyökkäyksen osalta. Varmasti osaltaan vielä tulevat vaikuttamaan siihen tulevankin ohjelmakauteen ja siihen, miten asiat kehittyy. Vähän taustalla meidän keskustelussa tässä on ollut tämä iso ajuri ilmasto. Ei ole tätä termiä hirveästi nyt nostettu esille, mutta kyllähän fakta on se, että ilmaston suhteen mikään ei ole muuttunut tässä vaikka, tai ehkä hetkellisesti huonompaan suuntaan nyt tässä, mutta isossa kuvassa näyttää ehkä siltä, että ollaan niin kuin nopeammin irtautumassa fossiilisesta täällä Euroopassa kuin mitä alun perin on tässä osattu hahmottaa, ja kyllähän se luo uusia mahdollisuuksia. Uskon, että se tulee näkymään myös tulevan ohjelmakauden näissä kannustimissa ja heijasteissa. Ilmasto- ja ympäristökysymykset nousee koko ajan merkittävämpään rooliin, ja biokaasu on tässä suhteessa, niin kuin jo tuossa sekin aikaisemmin todettiin ympäristötekona, niin merkittävä mahdollisuus omalta osaltaan. Eli minä näen myös tulevan ohjelmakauden ja niiden viestien pohjalta, mitä sieltä on nyt hahmotettavissa, niin biokaasun osalta tulevaisuuden ihan positiivisena, että ehkä tällä niin kuin kainuulaisena inhorealistina tässä aina niin kuin on todettava se, että asioita on paljon tapahtunut, asioita on paljon tehty. Ajan kun tehdään, niin opitaan ja ymmärretään ja nousee myös uusia haasteita esille, mutta kyllä niin kuin tulevaisuus näyttää erittäin mielenkiintoiselta ja ei tässä jalkoja kannata nyt pöydälle nostaa ja ruveta henkseleitä paukuttamaan, vaan kääritään hihoja vielä yksi askel tai ehkä kaksi pykälää ylöspäin ja tehdään määrätietoisesti töitä tuolla yhteistyössä eri toimijoiden kanssa ja uskon, että sitä kautta biokaasutoimiala kehittyy määrätietoisesti eteenpäin. Eli summa summarum toimialan näkökulmasta valoisia aikoja kohti ollaan menossa. Kyllä. Ja turha tässä synkistelemään on ruveta, että töitä on tehtävänä, mutta sitähän sitä on aina haettu, että olisi töitä mitä tehdä ja tällä tiellä ollaan.